Morjesta päivää ja oikein hyvää uutta vuotta 2018. Toivotaan, että tämä vuosi on parempi kuin edellinen. Keritään enemmän käydä kalassa ja pidetään kaikin puolin mukavaa ja toisista huolta. Hei, suuret kiitokset viime vuodesta. Se oli huikea vuosi. Kiitos, että olette jaksanut seurata meitä YouTube, Facebook ja Instagramin kautta. Kiitos siitä, että olette laittanut kommentteja, miten me voidaan sisältöä näissä videoissa ja esittelyissä sitten tuoda esille, ja se teitä kiinnostaa aina enemmän. Se on meidän tarkoitus täällä, että haetaan ratkaisuja niihin arkisiin kysymyksiin kalavesillä. Miten voi juttuja tehdä eri lailla ja paremmin, jotta se oma homma toimii. Tullaan jatkamaan sitä samaa 2018 vuonna, mutta isommalla vaihteella pistetään enemmän ja isommin. Mutta 2017 te pyysitte, että voisinko muutama jutun kertoa, niin älytön vuosi. Meillä oli ikinä kiireisin vuosi koskaan. Merikarvialla ei ole meillä käynyt ikinä niin paljon vieraita kuin viime kesänä. Ja oli mahtavaa. Kiitos vuodesta 2017 ja sitten 2018 yritetään tehdä paremmin. Semmoisia muutoksia, että me pyritään jokaisen viikon tiistai-päivänä julkaisemaan video liittyen johonkin kalastusaiheeseen, välineiden, kalastustekniikoiden tai ihan fiilisten osalta. Tullaan tekemään paljon Kalakingin videoita, tullaan eri teemoilla tekemään videoita. Siihen pyritään, että kerran tiistaina joka viikko tulisi video, ja jos sitä matskua tulee paljon ja hyvää, niin niitä pistetään tarvittaessa vaikka joka päivä. Mutta jotta me saadaan meidän YouTube-kanava oikein niin kuin tikkiin, siitähän ei täydellistä saa koskaan, koska sillä tavalla, että ihmismieli ajattelee, että jos joku on jollekin hyvä, niin jollekin se ei ole. Mutta pääasia, että suurin osa teistä tykkää, ja me halutaan meidän YouTube-kanavaa kehittää vielä enemmän. Eli kun sä oot kattonut tämän videon ja tilannut meidän kanavan, niin kommentoi tohon alas, mistä videosta sulle on tullut hyvä fiilis, minkä sä oot meidän kanavan kautta nähnyt, ja heti perään, minkälaista sisältöä sä haluat nähdä vuonna 2018? Nyt sä voit vaikuttaa. Me lähdetään pilkille ihan justiinsa. Me tullaan välineitä esittelemään ja kaikkea muuta. Viedään nuorisoa kalalle. Ja sitten joku toivo siellä, että hei, voitaisko me tehdä My Day-video? No se tullaan tekemään joku päivä, kun vaan tässä ehtii kiireisiä päiviä. Mutta näette vähän tänne yrittäjän linssin toiselle puolelle. Mitä on yrittäjän elämä, kun sitä painetaan kiireisessä elämässä, ettei se aina pelkkää kalastusta, niin semmoinenkin video tullaan tekemään. Mutta kommentoi, ja kaikkien kommentoijien kesken me arvotaan palkinto. Ja nyt me tehdään sitten se palkintoarvonta siten, että siihen kommenttiin pitää lisätä oma nimi, koska YouTuben kautta tehdyt arvonnat niin monta kertaa epäonnistunut, koska samalle nimimerkille onkin 4 eri omistajaa. Yksi on alkuperäinen ja 3 väittää, että mekin ollaan se sama, niin jotta me vältytään siltä, niin kommentoi, mikä on sun mielestä hienoin tai mukavin kivoin video, ja sitten minkälaista sisältöä sä haluat nähdä, ja loppuun oma nimi, niin sitten kun me tehdään arvonta kaikkien kommentoineiden kesken, me saadaan sitten palkinto, yllätyspalkinto, lähetetty oikeaan osoitteeseen. Mut hei! Kiitos vielä vuodesta 2017 ja aikaisemmista vuosista. Nyt lähdetään uuden vuoden kimppuun. Levätkää vielä, koulut ei ole nuorisolla alkanut. Te, jotka olette työhommat aloittanut, niin vuosi alkaa rauhallisesti. Vaikka sanotaan, että vuosiko alkaa, niin silloin ne kiireet vasta alkaa. Mutta yritetään elää rennosti, ja me lähdetään ihan just pilkille, ja toivottavasti säkin. Ja jos ei pilkkiminen kiinnosta, niin sido perhoja. Pysytään linjoilla.